Nyt ollaan täällä Hostel Cafe Kodissa vähän ennen kuin ihana näyttely puretaan. Tää on ollut kyllä niin kiva kokemus. Hyvä henkilökunta, kivat vibat ja aivan loistava paikka. Täällä käy paljon turisteja tietenkin. Ja valoa tilassa. Hostel Cafe Koti on aivan Rovaniemen keskustassa ja mä sain pitää 2 kuukautta näitä töitä esillä täällä. Nyt tulee turisteja sisälle ja kiva. Ja tästä näkee läheltä nyt miten tää lanka on täysin satunnaisesti laitettu laskeutumaan työn pinnalle, jossa odotti ensin kessu. Ja lanka painettiin sinne, annettiin kuivaa, annettiin vielä lisää kessua, että se oikein kiinnittyi kunnolla. Ja sen jälkeen lähdettiin sitten täyttämään noita aukkoja hirveän tarkkaan, että mikä väri menee mihinkin kohtaan. Ja sai sen lumen arvaamattomuuden, kun lumi tekee muodostelmia myös ajan kanssa, kun tulee aina uutta lunta ja välillä on kylmempi sää, välillä lämpimämpi, niin se muodostelma muodostuu sitten niin kuin lumen keston kautta. Lumi ensin tulee, mutta sitten se kestää ja se niin kuin muuntuu. Minusta lumi on todella kiinnostava taiteen aihe. Tää on aika iso, tää on 70 senttiä leveä, tää minun teoksiin on aika suuri. Ja teosilta on aivan mahdoton kenenkään kopioida, koska nimenomaan tää elementtilanka tekee siellä täysin yksilöllistä kulkua. Ihan niin kuin tekee lumi. Joka vuosi jokainen lumi on uusi lumi. Ja siellä on sitten hohtavaa helmiäistä on myöskin mukana. Tästä ei ole hirveästi ihmiset puhunut. Tää on vähän ehkä semmonen teos, että sen joko ymmärtää tai ei. Se on mun lemppari ollut täällä, mutta muutamat niin heti pääsee sisään siihen, mutta sitten se on saanut olla kyllä aika itsekseen täällä näyttelyssä. Seinällä pari kuukautta.